asun täällä. Olikin lähempänä. Ei haittaa. No, we are not from Sweden. Saanko snap? Et. No man. Sickle the middle. Kenellä on vaaleansininen paita? Kelläkään ei oo vaaleansinistä Ootko paitaa. skitsa? Ei haluta olla sun tyttöystäviä. Kaikki on sinkkuja. Paitsi Anni. Mäkään en oo sinkku. Oi! Oi! Täällä on Nella ja Kiri. Vihreä paita. Entäs mä Nella saan hetki mäkään snapin. Ei. Nella on ainoa sinkku. Nella on meidän... Kuka sulla? Ei oikeesti. Mutta Alisa, kuka sun luona? Hmm? Alisa! Alisa! Alisa. Niin kuka sulla Vika. mukaan? Ei se olla ketään, kun se looseri on looseri. Kuka toi äijä tuolla takana? Kenestä sä puhut? Täällä ei oo ketään. Pinch your friend's Mä nose. toivon, että tuolla ei oo... On 14 V169. Taasko? Niin, sitä just. Ai jaa. Fuck no. Scrunch them. Mitä vittu? Dogs up. Entäs mä menen tuonne taakse tekemään lipsynkkiä, niin sit näyttääkö se hauskalta? No me tekee. No mut kun se varmaan vähän näkyy. No ketä socks. kiinnostaa? No voitteko te niinku seisoo siinä Saki. En. No ei. Kyllä sä Kiire pystyt. Mut mulla seisoo. No kiitos. Hi from Sweden. Ja terve. Terve from Finland. Ketkä kattoo tänään jalkapallopelin? Minä. Minä. Miksi tää spämmätään 360? Siis tää on vaan niinku oikeesti täynnä pervoja. Ei No. se toi vitun 360. Hitto kun mentiin viraaliksi. Moikka. No silloin mentiin ainakin. 1200 katsojaa oli silloin. Ai jaa, mä puhunkin mun lipsinkistä, mut... Mut kun mä ajattelen mun toi ikäperkele, ja mä en voi tehdä valitusta, kun siinä ei lue siinä profiilissa, että sulla on ikärajattu. MP-mentukat. Tuossa on mun sit Alisan... Oi. Perkele. Sä vähän I oot know. siinä niinku. Okei. No siinä sitten. Joo, Siinä ei ole minnekään muualle mennä. Saanko kun teistä snap? Et. Sä olet niin pervotsimalla. Snap teet. Snappia ei heru. Moi Julia! Okei. Moi Julia! Kiira, voitko ottaa vittuun? En. Kutsu. Ei toimi. I'm not gay, but the... Mitä? Että mä en oo... Ei kun Omista ladan. No siinä tapauksessa totta kai. No sitten. Muuten ei kyllä heru. Piporo. Voiks livei repostaa? Joo. Valkoiset Moi Otso. työt kutsuu. Työtön. Kuka toi on? Eikö se Otso? Kuka Otso? Ai porkkana. Niin. En mä tiedä. Thank you for the roses. Baddies. Kiitti. Työt on jo tehty. Mullakin. Jassoo. Koht palkkaa. Ai mun veli ottaa. Mikä vitu? Jonnekin mökään vaikka, tai vaikka teidän kotiovelle. No minä. Thank you for No the mulla on roses. kyllä huomen menoa, mutta We are from kai Finland. sä nyt sit voit tuoda sen jonnekin. Mitä minä on sun huomenna? Mä tiedän. Korvaaja. Mitä siellä työlässä on? Mä kerroin jo. Mä oon kertonut.